Sitten on vuorossa Kawai CA701. Todella laadukas, iso digipiano. Ja kun kokoa on paljon, niin se mahdollistaa todella isot hyvät kaiuttimet ja niiden oikean sijoittelun. Ja tietenkin se vaikuttaa myös sen, että pystytään luomaan iso koneisto sille koskettimistolle, joka tarkoittaa sitten sitä, että se kosketus on huippuluokkaa. Mitä muita ominaisuuksia tässä on, Ape? Tästähän löytyy sitten jo ominaisuuksia vaativampaankin käyttöön. Just niin kuin Joose mainitsi, tuo koneisto on laadukkaampi ja puukoskettimet, iso juttu. Ja edullisempiin malleihin verrattuna, niin ehkä isoin päivitys on kuitenkin tämä kosketusnäyttö, mikä löytyy tuolta vasemmasta reunasta. Eli se on erittäin nykyaikainen digipiano kaikin puolin. Ja edullisempiin verrattuna myös luonnollisesti tämä on paljon korkeampi ja aavistuksen syvempi. Erittäin tukeva kokonaisuus kaikkinensa. Täältä löytyy tämmöinen pieni yksityiskohta nuottitelineestä, että nuotit pysyy tuommoisen väkäisen avulla hyvin. Ja tosiaan puukoskettimet, että se puu ydin on tuo, niin se on tosi paljon lähempänä sitten akustista oikeaa pianoa. Sointi ja kosketus on huippuluokkaa. Flyykelimäinen soitto, tuntuma ja sointi. Että tukeva alakerta ja tosi briljantti, kirkas yläkerta ja hyvä käyttökokemus tämän kosketusnäytön ansiosta. Siinä on kyllä kovan luokan digipiano.